semmoinen niin kuin isompi tavallaan niin kuin elämää mullistava kokemus oli 19-vuotiaana, kun mä halvaannuin semmoiseen, tai sairastuin tämmöiseen hermotulehdukseen, Guillain-Barré, joka vei multa siis liikuntakyvyn ja puhekyvyn. Siinä on se vaara tavallaan, että se voi mennä myös aivoihin asti, kun se alkaa niin kuin selkäytimestä, voi mennä aivoihin. Ja mut vietiin niin kuin Turkuun sairaalaan, mutta siinä oli tavattoman niin kuin viisas lääkäri, jonka mä ensimmäisenä siellä niin kuin kohtasin, että enhän mä ollut enää niin kuin, olin tajuissani, mutta näin. Niin hän sanoi heti, kun se diagnoosi oli tehty, että tästä voi parantua täysin. Niin silloin 19-vuotiaana, jos sinulle sanotaan näin, niin se antaa sulle semmoisen niin kuin valtavan niin kuin sisäisen voiman. Sitten se riippuu myöskin siitä, että kuinka ahkera olet itse. Musta tuli niin sanotusti niin kuin himotreenari, että sen 2 sekuntia, kun mä pystyin niin kuin seisomaan, niin sitten niitä kertoja vaan niin kuin täytyy toistaa. Se oli niin kuin tajunnan räjäyttävä tavallaan se kokemus, koska ajattele sellaista päivää, kun sä pystyt itse uudestaan viemään lusikan suuhun. Niin se on niin kuin, jos ei sitä ole kokenut, niin mä en usko, että kukaan voi tietää, mikä se on. Niin. Kuin siis. Niin ja silloin tulee niin kuin jokainen millimetri liikkeessä on arvokas. Niin sitten mulla ei ollut niin kuin enää muuta vaihtoehtoa kuin alkaa tanssia.